Tervehdysarvoisat katsojat. Päivällinen tänään on tämän näköinen. Eli tässä on itse tehtyjä valkosipuliperunoita. Tällä kertaa ei ole kyllä meikäläinen ollut kokki, mutta se tuskin ainakaan huonompaan suuntaan menee tässä aterioinnissa. Eli tässä on tosiaan itse tehtyjä valkosipuliperunoita. Ai että on kyllä messevät tuoksut tässä. Ja sitten tähän tulee hieman lihaa. Tämmönen oikein kunnon lihaisa pata tässä. Noin. On kyllä vähän runsaasti, mutta ei tätä nyt pysty vastustamaan tätä kiusausta. Jos sitten tuosta vielä hieman tuorejuustoa tuohon mukaan. Otetaan tuolta vielä vähän kurkkua tuohon mukaan kylkeen. Joo, eli tällaisella ruokasysteemillä tänään mennään. No ehkä tästä nyt nälkä lähtee, kun tän syö. Ehkä tosta vielä vähän leipää päälle. Mut mukavaa alkavaa viikkoa kaikille katsojille.